Se on 23. päivä nyt jo joulukalenterista, eli huomenna on jouluaatto. Ei saatana, ei peli, ei oo enää kauan aikaa. Ja tänään käsitellään taas uutta elokuvaa. Tää nyt ei ehkä välttämättä niin joulunen. Tää on science fiction filmi. Tää on tämmönen Battle in Outer Space, eli toinen näistä filmeistä. Ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Inoshiro Honda, japanilainen äijä. Mutta tää on niin iso elokuva, niin pitää ottaa 2 vierasta tänne. Tulkaa jätkät tänne. Nyt täällä on arvoisa Raati. Antti, tervetuloa. Ja Catsmats, tervetuloa. No niin, mitäs jätkät? Joko se on joulumieltä, niinku sillä on sydämessä? Kyllä, kovasti. No niin. Sä oot sen pullon lyksyä vetänyt, niin kyllä sinä alkaa joulumieli. Niin. Eli tosiaan niin katsojat, tietäkää se, että me ollaan just tänään katsottu, meillä on semmoinen laatufilmit-kerho. Ja tänään me katsottiin 2 elokuvaa ja nyt me aloitetaan tosiaan puhumaan ensimmäisestä niistä. Eli tosiaan science fiction elokuva vuodelta 1987. Ei 50... 58 on tää. Ja tää on käytännössä niinku spirituaalinen jatko-osa sitten tolle semmoitteelle elokuvalle kuin toi The Mysterians, mitä mä oon useammankin kerran esitellyt tässä ohjelmassa sitten. Mitä sä tarkoitat sanalla spirituaalinen? Siis tässä ainakin, mä en kerennyt lukea tätä kokonaan, mutta tässä on tämmönen lehdykke mukana. Niin tää The Mysterians-elokuva on myös Inoshiro Hondan elokuva. Hei, ja se on Ishiro. Ishiro Honda. Inoshiro on se, se oli kirjoitettu väärin siihen johonkin. Johonkin paikkaan, niin, tota, niin sit se jäi meillä päähän. Et se oli siinä okay. Godzilla Triple Featuressa oli laitettu Inoshiro. Niin, no ja sit se jäi meille. Ja tää käsiteltiin tää asia silloin siinä Godzilla-lähetyksessä. Okay, mutta siis se on Ishiro. Okay, mutta näköjään tää ei vieläkään ole mennyt sillä jakeluun, koska niin vieläkin mä sanon Inoshiro Honda. Mm. Koska joo, mä muistan sen paketin, se on semmonen keltainen ja tuplakasetti. Mm. Ja siis se oli varmaan ainoa kontakti Godzilla-elokuviin, mitä oli pitkän aikaa, niin kuin puhuttiin. Mutta siis tässä vihkosessa, mikä on siellä sisällä, oli mukana, niin tuota, sanotaan, että The Mysterians tuli vuonna 58 ja sitten 57 ja tämä tuli sitten vuonna 58. Ja, toisin kuin tohon elokuvissa yleensä, tässähän ei ollut mitään jättiläishirviö, eikä muuten ole, ei kun itse asiassa The Mysteriansissa on, mutta siis siinä on ennen kaikkea tämä avaruusolioiden hyökkäys on se pääosissa. Mm. Joten kerrotaanhan nyt tästä elokuvasta sitten vähän sen. Sitten kyllä hirveästi kerrottavaa jäänyt. Siis avaruuden alienit hyökkää maahan. Siinä no, tai siinä itse asiassa ei ne edes hyökkää. Niin. Niin kuin 3 UFO on tulossa kohti maapalloa. Sitten niin siellä on semmoinen avaruusasema kiertoradalla. Ja sitten se rupeaa heti ampumaan niitä UFOja. Mm. Niin kuin, ei niillä UFOilla mitään muuta. Ja niin, ne rupeaa ampumaan niin takaisin. Siis käytännössä ihmiset aloittaa tämän sodan. Niin. Että siis niin kuin, se, niin kuin se avaruusasema, mun mielestä se komentaja vähän ylireagoi siihen. Mm. Että, niin kuin, että ne sanoo, että heti avakkaa tuli. Niin. Ei todellakaan minkäänlaista niinku yhteyttä saatu näihin, eikä niinku, ne ei tee mitään uhkaa, vaan ne vaan lentää siellä avaruudessa ja se, se, tota, niin, se on se Commander in Chief on siellä välittömästi, että hei, ampukaa. Mm. Mutta sen jälkeenhän ne sitten rupeaa tuhoa maapallon jotain eri kohteita. Joo, näihin rupeaa. Niin, joo, kyllähän sitä nyt rupeaa. Mutta siis ilmeisesti tässä on kyseessä niinku väärinkäsitys sitten kuitenkin kulttuurien välillä. Mutta siis sitten näillä UFOilla on beissi kuussa. Joo. Ja eikö sekin perustaja, siis mä käsin, että ne perustaa sen beissin sen takia, koska ne on sellainen, että hei, no niin, nyt ruvetaan käymään niin sotaa maan kanssa, niin me laitetaan tämä beissi tänne kuun. Mm. Mutta niinku periaatteessa tämän filmin ytimessä on se, että niinku tämä retkikunta lähtee kuuhun ja ne tuhoo tämän moon basen ja sitten ne hyökkää taas maahan. Että siis periaatteessa tässä ei ole juuri, ja sitten niinku tuossa puhuttiin niinku tässä elokuvan kuluessa, että niinku tässä nyt ei käytännössä ole edes niinku, ei se niinku mitään hahmoja siis sen kummempia. Mm, tässä on vaan tapa. Kaikki on geneerisiä hahmoja. Ja tämä niinku kertoo niinku Battle in Outer Space ja On Earth. Joo. Mutta oli siinä ihan hauska siis tämmöiseksi, jos tykkää 50-luvun skifistä, niin siinä oli ihan aikaansa nähden hienosti toteutettua avaruussodan käyntiä ja hauskoja puvustuksia ja lavastuksia. No, se ehkä vähän inspiroi meitä niin kuin tässä niin kuin myös puvustuksen. Niin, teillä on hienot hatut kyllä. Ja mulla on kans kyllä, että ne on että niin kuin, aivan mahtavaa. Mutta siis mä kiinnitän tähän taas huomioon, siis tähän on niin kuin Eureka Entertainmentin brittijulkaisu Masters of Cinema. Pistäpä se vähän lähemmäs. Masters of Cinema-sarjaa, eli yleensä tämmösiä niin kuin Hollywoodin klassikoita ja semmoista niin kuin taide elokuvan klassikoita julkaistu tässä sarjasta, niin ne on nyt sitten Ishiro Honda Double Featuren
Eikö sitä ilmestynyt suunnilleen samoihin aikoihin, kun se Mothra laitettiin ulos? Joo, Mothra. Sekin on Eureka. Joo, kyllä, kyllä. Julkaisu. Ja tämähän on kyllä taas tämmönen hieno slipari ja vihkonen mukana ja limited edition varmaan jotain ja bla bla bla. Boksista joo. Löytyy kaikenlaista. Ja siis että kuvanlaatu oli oikein hyvä että niinku, mutta näissä on kaikissa ollut tosi hyvä kuva. Siis näissä, mikä oli Godzilla-boksi ja sitten se oli se Mothra, mistä mä joskus ehkä myöhemmin sitten rypattelen jotain. Ja tosiaan ekstroista en vielä tiedä sitten mitään, koska niinku niitä nyt ei tässä, ei keretty katsomaan tässä niinku meidän laatufilmi illassa kyllä tässä. No mitä te antaisitte niinku arvosanaksi tähän tälle filmille? No siis, jos vertaa vähän näihin muihin tohon esimerkiksi johonkin Godzilla-leffoihin, jos ei nyt lasketa niitä ihan näitä Godzilla-sarjan niitä parhaita leffoja, niin nehän on yleensä semmoiset, niissä on kauheasti semmoista, että niinku siinä alussa tapahtuu jotain, sitten tulee niinku 40 minuuttia puhetta, ja sitten lopussa taas tapahtuu pikkusen. Niin tässä onneksi kyllä tapahtuu aika lailla koko ajan, että kyllä se niinku nostaa heti pongoja. Joo, ei tässä sillä lailla mun mielestä niinku suvantovaiheita ollut silloin, kun se lähti käyntiin, niin sit siinä niinku koko ajan niinku ammuskeltiin, vaikka niinku siis siinäkin puhuttiin siinä, että niinku, okei, avaruudessa ammuskellaan, että niinku, en mä tiedä, mitä ne yrittää. Niinku. Ne ampuu toisiaan. Niinku, siis se on semmoista dogfightia. Niin, dogfightia oli, mutta mut hei, siinä ei ollut yhtään ärsyttävää killua. Se on niinku iso plussa, koska kyllä monesti näissä on ihan vitun raivosta ja hei, myös tästä puuttuu semmoinen comic sidekick, siis semmoinen semmoinen joku niinku goofball äijä, tiedätkö? Ja sitten se, että kun ei ollut niitä hahmoja, niin ei tarvinnut esitellä kenenkään tyttöystävää ja sen isää ja sen perhettä, niin kenen sen tarvinnut mennä kahville niille. Ja joo, mutta tämähän on aika varhaisessa vaiheessa tehty niinku tohon uraan. Eli siis tämähän oli toinen tohon värielokuva, sen verran mitä tuosta vihkosesta luin. Eli se The Mysterians oli ensimmäinen värielokuva. Eli Godzilla ensimmäinen ja sitten se jatko-osa, nehän on mustavalkoisia filmejä, niin kyllä. Onko tämä sitten ollut niinku ihan oikeasti niinku sitten, tiedätkö, siis tämä on käytännössä niinku tätä tohon monsterisarjan niinku aika alkupään filmejä, että siis niinku, että en mä tiedä mikä tässä taustalla on ollut sitten, että niinku, onko ne pyrkinyt tekemään sellaista vähän niinku vakavampia otettavaa skifiä tai sitten, mutta niinku, niin, tämä ei ollut semmoinen niinku kuitenkaan mikään selkeästi esimerkiksi lapsille tarkoitettua. Tää oli niinku kaikki hahmot oli aikuisia ja just semmoista niinku tyhjää naurattelua siinä ei ollut, että niin, semmoista niinku hassuttelua vaan se oli semmoista niinku. Ja myöskin se että tässä ei ollut semmoista niinku jättiläismonsteria, että onko ne oikeasti hakenut sinne tähän, että okei, tämä on vähän tämmöinen niinku kypsempi science fiction elokuva. Kyllä. Kyllähän siinä sitähän se oli, joo. Myös paljon siis niinku me opittiin fysiikasta. Niin nyt, oli, joo. Niin, se on aina parasta näissä kyllä näissä tohon ja japsi skifileffoissa muutenkin, että niissä aina on tämmöinen vankka tieteellinen tehosta luotu sinne ja niin kuin näille omituisille tapahtumille löytyy aina joku semmoinen hieno japanilainen tiedemies sitten kertomaan, että miten asiat oikeasti ovat. Joo, se on muuten jännä näissä toho-elokuvissa, että siis nämä on tosi niin kuin sellainen niin kuin keskittyy tosi paljon siihen tieteeseen ja miten tiedemiehet tekevät. Siinä esitellään niitä laitteita, siis sillä niin kuin mä rupesin miettimään yhdessä kohtaa, että okei, siis tarinan kerronnan kautta, tämä ei ole kauhean oleellista, että kuinka tämä muka toimii tämä laite, mutta siis se saa tosi paljon tästä screen time. No, tavallaan se on ihan, niin kuin, ihan mukavaa vaihtelua, kun siihen, että sinä olet se hassuttelija tosiaan. Mutta toisaalta niin kuin tämä oli 90 minuuttia, niin jos se olisi 80 minuuttia ja sitten olisi jätetty niitä pois, niin olisi se, ja mä niin kuin ehkä tykkäisin kuitenkin vähän. Niin, eikös tässä nyt sitten tosiaan vielä niin kuin sanottava, että tässä oli julkaisuina, niin tässä julkaisussa on sekä englanninkielinen että sitten japaninkielinen kyllä versio. Kyllä, ja me katsoimme japaninkielisen version. Näet joo. No, eikö mitä muuten, mikä on joulun japaniksi? Kurisumasu. No niin, siinä myös katsomaan tämän tiedoksi, jos ette tienneet tätä. Kenties tämän, heitetään vielä arvosanat tähän loppuun, että sen myötä on hyvä sitten siirtyä. Jos mä kotona katsoisin, niin se olisi 2, mutta niin kuin tässä hyvässä laatuleffaseurassa, kyllä mä annan 2,5. Kyllä mä ehkä antaisin 2,5 justiin sen takia, että niin kuin, siis kuitenkin niin, siis sanotaan, että tämä on niin kuin semmoinen ihan hyvä keskitason tämmöinen toho-elokuva. Että niin kuin, ei ärsyttävä, ei vituta katsella, mutta niin kuin, siis ei tämä oikeastaan ole kauhean mieleenpainuva. Siis niin. Ja siis sellainen, että kyllä siinä niin kuin tuli puhelinta räplättyä tuon leffan aikana ja sellainen, että ei se oikein jaksanut, semmoinen kauhean intensiivinen ja tapahtumarikas se ei myöskään ollut, vaan kyllä siinä niin kuin
jäätiin sitten vähän sillain, vaikka sä sanoitkin äsken, että sinne tapahtuu koko ajan, mutta kyllä se sinne niin kuin tapahtui semmoisia epäkiinnostavia niin, asioita paljon. Suhteellinen käsitehän se kuitenkin on. niin. Joo, ei mitään. Joo, ja, niin. Kyllä mäkin se varmaan se 2,5 tähteä antaisin. Ehkä sitten 3 kuitenkin, koska siinä on se semmoinen perusnaivismi ja se japanilainen tämmöinen niin kuin skifi kautta, siis kaiju kautta. Nämä, mikä näissä nyt viehättää aina, se semmoinen niin kuin lapsellinen ilmapiiri tai semmoinen viattomuuden aika ehkä niin kuin tulee siitä sellainen esille. Okei, sait ylipuhtoa. Mäkin pistän sitten 3 tähteä. Joulun kunnia. Joulun kunnia. Pyydämme lapsen sisältämme. Sanois vielä, mikä se oli. Kurisumasu. Kurisumasu, no niin. Kusikumasu. Hei, jes, ei mitään, hei kuule. Me mennään sitten tästä viettämään, lähdetään kurisumasua. Viettämään, se on huomenna. Kurisumasu, kiitos teille, että kävitte kiitos, täällä. Kiitos. Aina mukava, kun pääsette tulemaan tässä. Hei, pistä peukkoja, jos peukutat oikeesti. Vittu, Ishiro Honda, vittu, sanoin oikein. Ishiro Honda nimen nyt tällä kertaa, jumalauta. Ja tosiaan, hieno julkaisu Eurekalta. Ja jos tykkää tohon filmeistä, niin kannattaa se hommata kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Jos et ole tilannut niin, kanavaa. Vuodenvaihdetta kannattaa vielä tilata, jos haluaa sen Briteistä saada tilattua jollain tavalla. No just mä luin tossa kun räppläsin puhelinta elokuvan aikana, niin että kuulemma EU on valmis neuvottelemaan Brexit-sopimuksesta vielä ensi vuoden puolella. Niin, se on hyvä. Että eiköhän se mene sitten juhannukseen asti neuvotella Brexit, joten ei tarvi kiirehtiä näitten kanssa sitten. Eikö näillä mennä? Hyvä. Pistä peukkuja ja tilaa kanava ja huomenna kannattaa todellakin olla ruudun ääressä, sillä on 24. jakso joulukalenteri, joten catch you next time! Yeah.